Tää jumalauta, että aurinko räkättää nyt mahtavasti. Siinä oli muuten ennen koikkarin kymppi. Sekin meni sitten, kun tuli R-kioski. R-kioskille. Kyllä. Tässä olisi sitten kaluston löytö. Kyllä. Akkua 90% jäljellä. Tulin tuolta ja menen tänne. Tänne näin. Mullakin muuten sattuu olemaan tossa. Mites tää oikein meinaa? Talokuitu. Pari kuukauden päästä. Joo. Kiitos. No vittu, kun näin satua asuu tossa rapussa vittu. Samaa taloyhtiötä perkele. Mulla on muuten sama toi vitun Tampereen puhelin Finnetti. Ei vittu, että vituttaa. Sais vähän kuitua nopeutta. Kuidulle nopeutta. Tässä. Täällä perkele. Täytyy ottaa pari kuitua ja pistää tänne päin menee ne. Vittu, niin katsotaan. Rupee yhtälö toimii, täytyy pärjätä, mikä se mulla nyt oli. 8 megaa, aiku. Olis se 12 megainen jopa. Ei se me ihan sinne kaasti. Ihan sinne kaasti. Joo, ei siinä mitään. Vittu, että on muuten lämmin. Nyt on hienoa. Huomenna sitten vielä vähän hommia, sitten lomat alkaa. Ei täällä ole muuten lappua. Lapun lappuakaan. Joo. Ei sitä mitään. Voihan valo, ei kun talo kuitu. Sinne se nyt saatana tulisi. Mutta kun ei. Ei saatanan saatana, ei. Ei mulla täällä kun ilmastointilaitteet kuin muut on luksu. Perkele. Täällä jo homma käy täysillä. Jatketaan näihin kuvia tunnelmiin. Toivotaan, että siellä vielä kerkiä. Siinähän oli. Mitä se nyt oli? Mitä se oli? Elokuussa. Ja on siellä vielä aikaa. Olispa tämäkin taloyhtiö joskus heräisi henkiin. Eikä enää porskuttaisi millään vitun lankaliittymillä näihin kuvia ja tunnelmiin. Lankaliittymä. Siirrytäisi jo talokuituun. Kuituun.